Lokakuun 4. päivä täällä Tuomiokirkossa veisataan syntisten veisuja. Tapahtumien yönä täällä järkättiin syntisten yö. Ja silloin halukkaita yhteislaulun laulajia oli niin paljon, että edes 2000 paikkaa ei riittänyt, vaan ihmisiä jäi ovien taakse. Mutta nyt Tampereen päivänä 4.10. tulee siis uusi tilaisuus laulaa yhteislauluja. Ja paitsi että tämä tilaisuus on yhteislaulutapahtuma, niin se on myöskin hyväntekeväisyystapahtuma, jonka tuotto, jonka kolehtituotto kerätään Taussin lastenklinikalle. Ja yksi mukaan lähteneistä talkoolaisista on Hauliprossin laulaja Juri Lindeman, joka on ollut aikaisemminkin mukana hyväntekeväisyysjutuissa, koska tuolta vähän stalkkasin netin kautta ja kävi selväksi, että olet ollut muun muassa Tampereen ensi- ja turvakotien puolesta esiintymässä ja syöpään sairastavien lasten, Tampereen vammaispalveluiden ja sitten myöskin Kaakkois-Aasian tsunamin jälkeen te järkkäsitte konserttiin. Mikä saa lähtemään nyt mukaan Taussin lastenklinikan puolesta ja mikä ylipäätään saa lähteä mukaan auttamisjuttuihin? No tietysti se hyvän asian takia aina on kiva lähteä mukaan, ja siis niin kuin tuossa jo aikaisemmin juteltiin, että jos puhelu tulee tämmöisistä asioista, niin aika huonosti sanoo ei. Mm. Että on hieno niin kuin omalta osaltaan sillä lailla olla auttamassa, mitä pystyy. Että jos pystyy laulamisellaan tai soittamisellaan auttamaan, niin mieluusti sen tekee. Upeeta, että mukaan lähdet. Tosiaan siis lastenklinikalle on tuki täältä menossa, ja ideana syntisten veisuissa on se, että ihmiset saa itse valita ne laulettavat laulut. Parhaillaan äänestys on käynnissä ja 6.9. asti voi vielä äänestää Moro-lehden sivuilla. Mutta jos sä saisit valita, niin mitä täällä laulettaisiin? No mä mietin sitten viime kertaista syntisten listasta muutamia biisejä, mitä mä ainakin itse haluaisin. Ja yksi olisi ainakin kappale nimeltä Väliaikainen tietysti. Siinä kyllä kiteytyy koko elämä aika hienosti, pelkästään yhdessäkin siinä pätkässä, kun tämä elomme riemu ja rikkaus ja rinnassa polttava rakkaus ja pettymys totta tosiaan, väliaikaista, kaikki on vain. Että vaikka siinä on semmoinen melankolinen vire tietenkin, mitä me suomalaiset varmaan tarvitaankin ja rakastetaan, niin kuitenkin siellä on se pieni ehkä se ilonpilkahdus, mutta käymään vaan tänne ollaan tultu eikä asumaan. Väliaikaista kaikki on vaan. Tuossa toi oli sitä toista ääripäätä, niin sitten mä funtsasin semmoista hieno biisintekijä Juha Tapio, jolla on aina niin positiivinen ja suoraan sanottuna mä oikein kadehdin, kuinka hän pystyy tekemään niin positiivisia sävytteisiä biisejä, niin kappale nimeltä Kaksi puuta. Sehän on tosi makea. Mä oon sitä joskus jossain häissä esittänyt ja siinä on kauniit sanat ja koskettavat sanat ja nimenomaan siihen rakkausteemaan, että kuinka kaksi puuta voi olla kietoutuneita toisiinsa. Haluan uskoa vielä siihen kuitenkin. Vaikka väliaikaista kaikki on vaan, niin silti niin kuin on ihana, että on tuommoisia biisejä, missä niin kuin ihan oikeasti kaikki on hyvin. Totta. No, tehdään tähän loppuun vielä tämmöinen Arto Nybermäinen sanaselitys. Okei. Mulla on sulle 8 sanaa. Yhdellä lauseella saat kertoa, mitä niistä tulee mieleen. Selvä. Ensimmäinen on Pispala. Koko maailma. Juise. Mestari. Jeesus. Uskonto. Lähimmäinen. Tarvitsen. Synti. Kaikille käy niin. Yhdellä sanalla vai? Yhdellä lauseellakin, joo. Entä sitten armo? Toivottavasti olemassa. Ja vielä yksi. Yhteislaulu. Loistavaa. Loistavaa. 4.10. nähdään kirkolla Jurin kanssa, yes, ja toivottavasti myös teidän kanssa. Lauletaan syntisten veisuja kello 18. Nähdään kirkolla. Yes. Kiitos haastattelusta. Kiitos.